Joo, täällä ollaan perjantai tänään uima-allasosastolla on. Siellä on uima. Ei ole täytetty vielä, että ei ole ollut kiirettä kyllä tämän kanssa. Että meikähän nyt ei tosi siinä uittaisi kuin jotta miehet, että tuskin tulisi hirveästi tulisi uitua. Vuosi sinne jotta tulisi sitä ihan mielenkiintoisia videoita varmaan, että voisi tehdä vähän semmoisia polskintavideoita, mutta ei ole tosiaan tullut vielä jaksanut täytte allasta. Mutta tehdään vlogi nyt täältä uima-alas osastolta, että aina jostain eri paikasta mökkiä, niin voi tehdä video. Ja entäs eilinen peli? Ei hyvää päivää. Ei sitä voi muuta sanoa, kun ei voi 10 kertaa jees vittu. Mä en SM-liigan joukkueella, niin Niin se vaan on ihmeellistä tuo jääkiekko, että mutta en ole 16 vuotta sanonut, että kun 16 vuoden aikana noita MM-kisoja seurannut, niin kyllä oli ilmeisä pojat. Ei hyvää päivää. Kyllä tämä männö niin kuin 16 vuoden jakso, kun on miettinyt se arvoturnaksa, niin kyllä männö nyt männö toppeleihin kyllä tämä, että oli kyllä semmonen temppu, että ei hyvää vittu. Ei pystynyt edes huutamaan kunnolla, kun lapset nukku, mutta kyllä olisi mölyä riittänyt. Minähän saattaisin muuten kuvata just noita niitä reaktiovideoita noista peleistä, mutta ei pysty, kun ei, kotona kun ei pysty, kun lapset on illalla, niin iltapelejä, niin ei sitä pysty oikein. Että, mutta nyt on niin hyvä tunnelma, että ihan sama miten loppukilpailussa käypi, että kyllä tekivät semmoisen tempun, että pistivät sen Ruotsin nyt pihalle, niin pojat on lähtenyt kotiin jo sieltä. Että ei voi muuta. Ja tosiaan mennään kyllä toppelle, että miten omat, jos maailmanmestaruuksia ei lasketa, niin omat suosikit on nakannut 98 puoliväli erää Ruotsia vastaan. Siellä lähti kanssa Ruotsin Dream Team pihalle. Siinäkään ottelussa ei pitänyt olla Suomella paljon jakoja. Minä olen kahtanut siitä pelistä ruotsalaisen, kun minä olen Ruotsista itse, minä olen syntynyt siellä ja mutta minä en ole ruotsalainen, mutta minä olen kahtanut sen ruotsalaisen version siitä. Niin selostajat painottaa siinä koko ajan kisastudiossa, että muistakaa pitää selänne ja koivu kiinni. Ja varsinkin selänne. Että jos sen pystyy pitämään kiinni, niin mitään muuta hätteä sinne ottelussa ei ole. Ja selänhän teki 2 maalia. Ja ne sanoi sille sitten, että se selostaja sanoi sille, että toiselle ukolle, että tätä minä juuri tarkoitin. 1-0, kun selänne teki tätä minä juuri tarkoitin. Ei hyvää päivää. Mutta se Nakanon voitto, sitten on se Torinon Venäjätä vastaan välierää 4-0. Sitten tullaa tämä peli. Siinä on 3 semmoista aika makoisata palloa. Palloa noista arvokisoista, mitkä on jäänyt niin kuin mieleen. Ja tämä kyllä ottelu jäi syvästi mieleen, että oli kyllä. Kun miettii, että Ruotsilla ei ollut niin kuin minkään näköistä. Käytännössä niiden maalit oli semmoisia pitu periaatteessa semmoisia ruotsalaisia tuurimaaleja, että ne sieltä josta se kimppoli jonkun kautta tai yksi veto ja se meni sinne ja ne oli semmosia niinku, mutta muuten niinku 5-5 pelissä niin Suomi vei Ruotsia kuin pässiä narussa. Koko toisen ja kolmannen erään käytännössä. Ainut mitä Ruotsi pystyi kolmannessa erässä tekemään, niin että kuskata kiekkoa sitä sinivivan yli Suomen, että kuskasivat sitä kiekkoa vaan sinne, mutta ne ei käytännössä hyökännyt yhtä. Ne on ihan paniikissa. Ihan niinku hättee kärsimässä. Ja sitten mietti tämän maalivahti pois pelitassoihin. Siinä vaiheessa minä tiesin, että ne tullaan Suomi voittamaan se. Koska se nyt on päivänselvä asia, että kun se joukkue, joka takkoo tullaan, niin siinä voi melko monesti käypä, että ne ohi männö sitten. Kun Ruotsin nyt on vaikea lähteä sitten, siinä on aika vaikea lähteä jatko ajalle pelloma, kun
koko käytännössä kolmas erä on kuskaltu vain kiekkoon, että puolustettu ja koetettu Suomen piehän kuskata kiekko, niin vaikkei siinä lähteä kunnolla pelloamaan sitten jatkoaikaa. Ja niin kuin monesti muulonkin mitä pelejä on ollut, niin aina se joukkue, mikä tullaan niin kuin takkoon tassoihin ja ottelu mennään jatkojalla, niin yleensä voittaa. Mutta tuo oli kyllä niin uskomaton, että niin uskomaton voitto, että tuota, ihan sama miten käypi. Oli sen verran kovaa temppu ja tuota, tuolla materiaalilla niin, tuota, niin kovaa temppu, että sua nähdä. Pello, no mitä oli, sehän Suomi nyt pelloo joka tapauksessa, että se on joko pronssinen tai kultainen, mistä ne pelloo, että joku mitali on mahdollisuus otto. Ja jos ottakin, olipa se mitali minkä verinen tahansa, niin tuolla joukkueella on vitun kovaa temppu. Ei voi muuta sanoa. Ja vaikka ei ottaisikaan, niin silti on. Tuo voitto on niinku niin. Tuo Ruotsin voitto on vain niin nanna palaa, että ihan vitun samaa miten käpi lopussa. Kyllä siinä on niinku monen vuoden noille, monen vuoden tuota tappiolle näissä kevään kynnyksellä, niin nyt on lääkettä, siinä on salavaa sitten. Tämä korvaa kaikki. Ei tullut kevät vitutusta. On nyt on semmoinen hyvä olon tunne, niin kuin olisi tuota, just semmoinen tunne, niin kuin olisi ensimmäisen kerran sanonut pillua. Just semmoinen niin kuin oikein semmoinen endorfiininen olo, vai miskä sitä sanottaa. Vähän niin kuin semmoisessa pienessä pilvitilassa. Ainut mistä tulee tämmösiä niinku semmosia riemun tunteita ja just semmosia, että tuota semmosia riemun tunteita, että lähtee niinku just se hyvä olon tunne mikä tulee, niin se voi saa kalastuksesta, kun sopii ison kalaa. Siinä lähtee kunnon semmoset tärinät tulee, tai sitten tästä jääkikkopeleistä, jännistä peleistä. Oho. Oho. Vai mitä mieltä olette ihmiset? Ihmiset itse siellä, että kuinka korkealle nostatte tämän voiton. Tämän voiton Suomelta, että itsellä se menee kyllä toppelle, että heilahtaa. Että ei voi muuta sanoa. Mutta eipä tässä. Ihmetä. Ihmetä sitten, että tota niin, maanantaina pitäisikö lähteä tuossa yhdelle Uolenjärvelle. Mulla tuossa on semmonen 8 minuuttia. Nyt on tota, saisin minä jakson jo julkaistua, kalastusjakson, mutta minä tiesin sitten sitä ensimmäistä jaksolla nyt jaksosta niin kerrallaan pitemään, että minä käyn maanantaina vielä yhden tuota reissun tuossa yhdelle järvelle ja sitten minä julkaisen niin kuin ensimmäisen jakson tuossa tälle kaavan niin kuin avovesipuolelta. Tähän se nyt ensimmäinen on, että onhan se sitten merikarvia ja periaatteessa voisin julkaista sen toisenkin jakson, mutta se tullut sitten, kun mullahan olisi jo yksi niin kuin periaatteessa valmis, mutta se tullut sitten ne Eetspiikin tuota eeppinen road trip, niin sinne tullut sitten sitä materiaalia. Että minä annan niihin julkaista sitä, että en kehto itse laittoi etukäteen siitä mitta, että mitä sillä tapahtui ja mitä kaloja tuli. Mutta näin. Näin se homma etenee. Huomenna sitten välierää ja katsotaan, että pystyykö tämä leijonajoukkue tekemään vielä toisen jymypaakun näihin kilpailuihin, että tuota, vai loppuko, onko tuossa niinku nyt, onko nyt rajaa, tuliko tuossa rajaa vastaan, vai pystyykö ne vielä niinku tuosta parantamaan. Se jääpi nähtäväs. Mutta ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin.